Tämä on Etelä-Pohjanmaan ääni, ratkaisukeskeinen podcast. Jukka Marttala, Seinäjoen Mailajussien toiminnanjohtaja. Tervetuloa podcastiin. Kiitos. Mä esitin etukäteen ennen tätä podcastia sellaisen kysymyksen tuonne maailmalle, että mitä haluttaisiin kuulla lasten ja nuorten harrastustoiminnasta Etelä-Pohjanmaalla. Ja Toni esitti kysymyksen, että mitä hän voi tehdä, että mahdollistaisi sellaisten lasten ja nuorten liikuntaa, urheilua ja harrastustoimintaa, jolla ei välttämättä oman perheen taloudelliset varat siihen riitä. Mikä olisi sellainen konkreettinen asia, jota kautta voisi olla auttamassa lapsia ja nuoria liikkumaan yksityishenkilönä? No, Seinäjoella on aika paljon urheiluseuroja. Löytyy lajista kuin lajista ja sen verran kun tiedän, niin aika monella seuralla on myös tätä vähävaraisten perheiden tukemisen niin kuin rahastointia. Et sitä löytyy SPVltä ja sitä löytyy SIKlta ja löytyy Mailajusseilta, että se on oikeastaan semmoinen niin kuin nopein väylä, millä pystyy niin kuin auttamaan, että niiden rahastojen tukeminen. Eli onko se näin, että otetaan yhteyttä seuraan ja sanotaan, että minä haluaisin olla kantamassa oman korteni kekoon ja sitä kautta pääsee niin kuin etenemään? No kyllä näin, ja nyt kun sanoit, että tällaisia ihmisiä voisi olla, niin ehkä seurojenkin olisi hyvä tuoda niitä enemmän esiin. Niin. Meitä on aika monta aikuista, jolla omat lapset esimerkiksi voi olla jo lähteneet maailmalle ja enää tänä päivänä ei ole omien lasten niin kuin ikään kuin harrastustoiminnan edellytysten parantamiseen tarvetta, niin sitten kuitenkin tekee mieli auttaa ja se voisi olla aika hyvä asia, että seurat ottaisi tästä vähän niin kuin ikään kuin koppia ja kertoisi sitä maailmalle. No kyllä, ja se mitä nyt Seinäjoen Mailajusseissa, niin se on nyt vuosittain lisääntynyt se tukihakujen määrä, että ne on pieniä, puhutaan sadoista euroista niin kuin vuodessa yhden henkilön kohdalla, ja sitten mitä kalliimmaksi harrastaminen menee, niin sitä isompaa tarvehan se on. Miltä se näyttää nyt tällä hetkellä niin kuin ikään kuin seuran näkökulmasta katsottuna? Minkälainen tämänhetkinen maailma on, jos mietitään vaikka rahallisesti seuratoimintaa? No onhan se haastava. Ensin tuli korona tässä 4 vuotta sitten, ja sitten kun päästiin koronasta, niin sitten tuo itänaapuri aloitti oman agendansa tuolla, niin tässä on nyt menty niin kuin yli 4 vuotta sellaisissa poikkeustiloissa, että on niin kuin vaikeutettu sitä itse harrastustoimintaa, mutta sitten tuo taloudellinen tilanne sekä tuolla harrastajissa että myös niin kuin seuran varainkeruussa niin on vaatinut kekseliäisyyttä niin sanotusti. Joo. Se maailma, jossa aikaisemmin oltiin, niin se on nähtävästi aika lailla pois ja nyt on pitänyt sitten löytää ihan uusia keinoja vai onko siellä vielä jotain muuta sellaista tapahtunut, vaikkapa Veikkauksen tukien laskemista tai jotain muuta, joka vaikuttaa? No Veikkaus ei sillä lailla niin kuin yksittäisiin seuroihin vaikuta. Se on enemmänkin lajiliittopuolella ja sitten tuolla niin kuin kulttuurin puolella se epätietoisuus siinä, että miten veikkausvoittorahojen käy tulevaisuudessa, miten sen monopolin kanssa käy, että ne on nämä STEA-avustukset ja tällaiset, niin ne on isossa kuvassa sitten menee tuonne Veikkaukseen, mutta kyllä se on vaatinut niin kuin kekseliäisyyttä tuolla seuratoiminnassa, että miten saadaan rahoitettua toimintaa ja sitten kuitenkin samalla vaatimustaso kasvaa perheissä, lasten vanhemmissa, lajiliitoissa, että kaikki valmentajat pitää olla koulutettuja ja nyt on tullut vastuullisuusohjelmat mukaan, missä Mailajussekin on, ehkä jokaiselle valmentajalle haetaan rikostaustaotteen selvitys ja nekään ei ole ilmaisia, että siinä on niin kuin omat juttunsa, minkä pitää keksiä keinoja. Niin, sinänsähän varmasti tällaiset niin kuin sääntelyn lisääntyminen ja tavallaan niin kuin sen laadun kasvattaminen on hyviä asioita, mutta ne tuo kustannuksia kaiken muun päälle ja se yhtälö voi muuttua niin kuin mahdottomaksi, jos tulopohjakin sitten rapautuu samaan aikaan. Että kyllä se niin kuin lähtökohta tällä hetkellä ei varmaan ole mikään kovin helppo.
Ei se ole, ja niin kuin sanoit, niin se sääntely, niin se tuo kyllä lisää sitä hallinnon työtä tosi paljon, että se on niin kuin käytännössä aikaisemmin on pystynyt yksi ihminen hoitamaan hallintoa ja varainkeruuta ja vähän vielä valmentaakin, niin nyt pitää olla siellä hallinnossa melkein oma ihminen tai ainakin henkilö töissä seurassa, joka hallitsee sen hyvin, että pystyy sitten tekemään niin kuin talkoilla tai pientä tuntiperusteista korvausta vastaan, mutta te on lisääntynyt tosi paljon. Joo, ja se nostaa kustannuksia. Mutta jos hetkeksi unohdetaan niin kuin ikään kuin se lähtötilanteen aika vaikeus, palataan siihen hetken päästä uudestaan. Kuuntelet Etelä-Pohjanmaan ääntä, ratkaisukeskeistä podcastia. Mut mennään sellaiseen haavekuvaan, että Jukka, minkälainen meillä on 2035 lasten ja nuorten harrastustoiminta Etelä-Pohjanmaalla ja Seinäjoella, jos me oikein onnistutaan ja sellaisia meidän niin kuin haaveita ja toiveita toteutuu? No, Etelä-Pohjanmaa ja Seinäjoki on muutenkin tosi aktiivinen alue tällaiseen niin kuin järjestettyyn toimintaan ja haluun kuulua, olla osallinen niin kuin seuratoimintaan ja joukkuetoimintaan, niin itse kun olen ollut mukana 2007 vuodesta asti tuossa iSaatsin hyvän tekeväis tai tuossa syrjäytymisvaarassa olevien lasten toiminnassa, niin sieltä on niin kuin tullut esiin paljon sellaisia asioita, mitä haluaisi käyttää. Ja haavekuva olisi sellainen, että meillä olisi erittäin hyvävointisia urheiluseuroja joka lajissa, niin kuin tälläkin hetkellä täällä, mutta sitten, että meillä olisi henkilöitä töissä, jotka pystyisivät auttamaan esimerkiksi kaupunkia, kaupungin liikuntatoimeen soveltavaa liikuntaa. Niitä on koitettu pienemmissä mittakaavoissa jo tässä vuosien varrella, mutta se, että olisi niin kuin löytyisi henkilöitä, jotka pystyvät tekemään tätä tällaista, miten sen sanoisi, pudokkaiden kanssa ja sellaisten, jotka eivät nauti tästä osallisuudesta, ei pääse niin kuin seuroihin harrastamaan, niin meillä olisi yksi henkilö, joka tekisi jokaisessa seurassa tällaista työtä ja tekisi työtä siellä sen liikuntatoimen ja kaupungin kanssa. Tämä on siis todella hyvä idea, että tavallaan aika perinteisesti ajatellaan näin, että kaupungin tehtävänä tai kaupunkien tehtävänä on ikään kuin edellytysten parantaminen urheiluseuroille, mutta sitten tuossahan käännetäänkin jo toisinpäin, että ikään kuin urheiluseurat voivat niin kuin kaupungin perustehtäviä, jossa niin kuin kaikista kaupunkilaisista huolenpitäminen, niin ikään kuin urheiluseurat voivat tulla niin kuin talkoisiin sitten sitä työtä tekemään. Ja tuohan on sinänsä niin kuin upea asia, että se on vastavuoroista se yhteinen tekeminen. Joo, ja sitten lähinnä se, mitä tuossa on niin kuin jo aikaisemmin miettinyt, ja Seinäjoellakin ollaan puhuttu siitä esimerkiksi SIK-henkilöstön kanssa tästä asiasta, niin tuommoisella toiminnalla me saataisiin siihen niin sanottuun väliaikaan, eli koulun ja sitten sen iltojen väliin sitä aktiivista toimintaa, ja tavallaan niille henkilöille, joilla ei ole sitä, kaikilla ei ole edes halukkuutta kuulua seuraan, mutta haluaisivat harrastaa, niin pystyttäisiin hyödyntämään koulujen tiloja niissä jutuissa ja kaikki tällaiset, että se on panostuksia. Että jos nyt nopeasti ajattelisi, niin Seinäjoella niitä lajeja on ainakin 5-6, jotka tarvitsisi niin kuin harrastajamääriltänsä myös sellaista toimintaa, että olisi niin kuin henkilöitä, jotka pystyisivät olla mukana siellä ei-huippu- ja kilpaurheilutoiminnassa. Kaupunginjohtaja Jaakko Kiiskilä oli mun vieraana täällä podcastissa Jaakolta pyysin, että hän esittäisi muutaman kysymyksen sulle. Ja yksi sellainen kysymys oli se, että miten te Seinäjoella toimivat isot urheiluseurat ja urheiluseurat ylipäätänsäkin, niin miten te toimitte yhteistyössä? Ja sä äsken viittasit jo tuossa niin kuin SJK:hon, niin kerro, millä tavalla te työskentelette yhdessä seurojen välillä? No tällä hetkellä on tosi hyvä yhteys. Että on SPV, on niin kuin salibändipuoli, jalkapallo, pesäpallo, on niin ehkä joukkueurheilulajit niin kuin nyt ensisijaisesti, niin
ollaan suunniteltu tällaisia yhteisiä iltapäivä, niin kuin, joka keskittyy sinne joukkuetoiminnan, niin kuin joukkueiden niin kuin tällaisiin ekstra harjoituksiin ja tällaisiin hommiin. Ja totta kai niin kuin kaikki nämä harjoitusvuorot ja tällaiset, niin kuin niiden yhteys, kun olen ollut myös silloin töissä pesäpallon puolella, kun ei ole jalkapallo ja salibändi ja pesäpallo eivät ole keskustelleet keskenänsä ollenkaan, eli se on ollut melkein sellaista huutomyrskyä vuorojen jako, mutta nyt ne menee tosi helposti. Mutta semmoista yhteistä suunnittelua se vaatii ja yhteisymmärrystä, se on ehkä se suurin, että sitten se lajikateus siellä välillä, niin se on onneksi kadonnut, että sitä ei ole täällä. Että kyllähän niin kuin lapset tekee sitten oman valintansa sitten huippu-urheiluun siellä 13-15 vuoden iässä ja sitä pitää kaikkien kunnioittaa, että se on sitten sen ajan murhe, mutta siihen asti pitää löytyä niitä yhteisiä säveliä. Onko se vähän näin, että jos mietitään taas sitä haavetta sinne vaikka 2030-luvulle, se voi olla, että se on jo totta tänä päivänäkin, mutta että jokaisella lapsella ja nuorella toisaalta olisi mahdollisuus harrastaa ja toisaalta sitten kun seurat toimii yhdessä, niin olisi mahdollisuus harrastaa monipuolisesti niin, että tavallaan sä pystyisit vähän eri lajeja kokeilemaan ja etsimään sen oman paikan, mikä on kiinnostavaa ja mukavaa ja mihin myöskin niin kuin kyvyt on niin kuin kaikkein parhaimmillaan ja ikään kuin sitten siinä kohtaa, kun se niin kuin on aika sitten jo valita joku laji semmoiseksi ykkösjutuksi, niin sitä tapahtuu, mutta se ei ainakaan jäisi niin kuin seurojen yhteistyöstä kiinni. Onko se jo olemassa nyt? No on sitä vähän, mutta että tietysti tuommoinen malli sitten, mitä sinne haavekuvaan on, niin sillähän haetaan sitten niin kuin enemmänkin sitä, että pystyttäisiin niin kuin tuomaan niitä lapsia ja nuoria harrastusten pariin, et pois sieltä kaduilta. Sanotaan näin, että mä oon joskus tehnyt sellaisen opinnäytetyön Vierumäelle urheilujohtamisen ammattitutkintoon kuin kaduita kentille. Eli lapsille ja nuorille sellainen harrastemahdollisuus, missä nuoret ohjaajat ovat myös ohjaamassa niitä omanikäisiä nuoriansa tietysti tuettuna, mutta että me saisimme niitä lapsia pois mopoilla sieltä kentiltä tekemään sitä liikuntaa ja vastaavaa. Että semmoinen haavekuva olisi, että sitä pystyisi niin kuin monipuolista palloilukoulua esimerkiksi järjestämään ja siinä pitäisi olla niitä palkallisia työntekijöitä, kun se ei ole pelkästään se 1,5 tunnin harjoitus, vaan tällaisissa tapauksissa sitä yhteistyötä pitää tehdä koulujen kanssa ja perheiden kanssa. Tämä kuulostaa niin kuin todella hienolta tulevaisuuden niin kuin kuvalta, että olisi tällainen, että pidetään lapsesta yhdessä huoli. Seurat keskustelee keskenään, seurat auttaa kaupunkeja ja kuntia myöskin siinä, että kaikki pääsisi jollain tavalla ainakin harrastuksien piiriin ja siitä sitten niin kuin tulisi niin kuin tapa elää, joka kantaa sitten pitkälle aikuisuuteenkin. Kerro, kun olet kokenut ihminen lasten ja nuorten kanssa niin kuin harrastamisessa, että miksi se on niin hyödyllistä lapsille ja nuorille, että ollaan urheiluseuratoiminnassa matkassa, joka vie aika paljon aikaa? No kyllä ensimmäisenä tulee mieleen se sosiaalinen pääoma. Se nyt nykypäivän hienoa sanontaa, mutta se, että sä opit elämään muiden kanssa, opit tulemaan toimeen muiden kanssa ja sitä kautta saat tietysti itsellesi sitä voimavaraa ja niistä muista ihmisistä, joihin sä tutustut siellä urheilun parissa, niin saat ehkä elinikäisiä ystäviä. Mutta ensisijaisesti just se, että sä niin kun, tietysti osallistumalla sä annat sitä muille, mutta sä myös saat sieltä itse sitä yhteenkuuluvuuden tunnetta. Ja sitten tietysti mikä nyt tällä hetkellä nyt puhutaan muutenkin, niin tämä huono peruskunto ja sitä kautta tulevat niin kuin sairaskustannukset, että kyllä se itse on vielä elänyt onneksi sitä aikaa lapsuudessa, että mentiin pyörällä joka paikkaan ja pelattiin kaikki mahdolliset illat ja välillä tehtiin läksyjäkin, että Mutta nykypäivänä se on jäänyt vähän pois, että sitten nyt
nyt niin kuin suurin osa tästä liikunnasta on sitä vain ohjattua liikuntaa ja se omaehtoinen liikunta jää pois, niin kyllä valitettavasti toi peruskunto ja tämä fyysinen kunto, niin tällä hetkellä lapsilla ja nuorilla on vain huonoa. Miten sä näet Etelä-Pohjanmaa ja Seinäjoen, että onko se meidän lapsilla ja nuorilla myös tällä hetkellä huonoa vai kun täällä on niin aktiivista harrastustoimintaa, ainakin näin muualta tulleen näkökulmasta katsottuna, että onko täällä kuitenkin osattu rakentaa sellainen maailma, jossa ympäröivän maailma ikään kuin muutoksesta huolimatta suhtkot hyvä kunto ja tilanne saadaan ylläpidettyä? No dataahan en tiedä, mä en tiedä niin kuin faktaa siitä, että mikä on niin kuin eteläpohjalaisen 20-vuotiaan tai 15-vuotiaan peruskunto, että koulussahan tehdään MOVE-mittauksia, jotka paljastaa jotain, mutta tietysti tähän niin kuin asukaslukuun suhteutettuna, niin tällä alueellahan on todella paljon niin kuin liikuntaa harrastavia lisenssipelaajia ja harrastetoimintoja, mutta se on vielä sellainen, mitä itse niin kuin toivoisin, että enemmän käytettäisiin näitä, niin kuin esimerkiksi Seinäjoellakin, niin on aivan loistavat liikuntaolosuhteet, että käytettäisiin näitä niin sanottuja ilmaisia harrastemahdollisuuksia. On kenttiä paljon, mihinkä pystyy mennä pelaamaan jalkapalloa ja pystyy mennä pelaamaan pesäpalloa ja on rakennettu näitä lähiliikuntapaikkoja, missä on salibändikaukaloita ja koripallokenttiä, että lapset ja nuoret keräisi niitä porukoita ja ottaisi sinne Movon tarakalle sen pallon mukaan, eikä vaan niin kuin sitä menisi kuluttamaan aikaa muuten vaan niille paikoille. Joo, ja ehkä varmaan kotona pelaaminen esimerkiksi on sellainen, joka vie aika paljon lasten ja nuorten aikaa tällä hetkellä, että ulkona oleminen ja urheileminen ja liikkuminen ja kaikenlainen harrastaminen olisi kyllä hienoa, että me päästäisiin askel ehkä taaksepäin semmoisessa maailmassa, jossa me tällä hetkellä ollaan. Joo, ja se pelaaminen on tullut jäädäksensä ihan varmasti, mutta se, että siihen löytää se sopusuhta, että se niin kuin välillä olisi muutakin pelaamista kuin vain tuolla koneiden ääressä. Onhan siinä paljon positiivistakin. Sellainen yksittäinen positiivinen asia, jonka mä oon huomannut omasta ystävien lapsista, että englannin kielen taito esimerkiksi on aivan huikea tänä päivänä, ja osaksi se tulee pelaamisen kautta, että sitä kautta opitaan kieltä. Että ei se pelkästään negatiivinen ilmiö missään tapauksessa ole. Monenlaista sielläkin oppii. Joo, ei kyllä se on varmaan se, että minun ikäluokkani niin ei ole paljon muuta kuin MTV Musicilta kuullut englannin kieltä, niin se on ollut hyvin vähäistä. Mutta hei, se on tyhjää parempi. Joo. Kuuntelet Etelä-Pohjanmaan ääntä, ratkaisukeskeistä podcastia. Hei, kerro, minkälaista on niin kuin tyypillisen eteläpohjalaisen perheen, jonka lapset harrastaa, niin mitä se arki on? Paljonko pitää tehdä talkoita? Se riippuu seuroista ja se riippuu paljon joukkueistakin, että itse kun tuossa Maila Jusseissa nyt on, niin meillä on noin 500 lisenssipelaajaa plus sitten nämä pesisliikkarit ja pesiskoulut ja tällaiset mukana, niin on lähestulkoon kaikki joukkueet tekee myös talkoita, että sittenhän se vaihtelee sitä mukaan, kun mennään vanhemmaksi niin se tulee lisää koko ajan, ja tällä alueella se niin sanottu kökkäperinne elää vielä, että me olemme saaneet tehdä paljon talkoita, joskus joku on vähän sitä mieltä, että se on liikaakin, mutta sillä myös sitten katetaan niitä harrastuskustannuksia suoraan, että esimerkiksi itse on mukana tuossa Maila Jussien naisten ykköspesissä tyttöjen superin ryhmittymässä enemmän siinä taustalla, niin meillä maksaa kausi noin 800 euroa kaikkinensa, kun vastaavassa tuolla Varsinais-Suomessa olevassa joukkueessa, niin he maksavat 3200 euroa per pelaaja kaudesta. Oho. Että ero on niin kuin valtavan iso, ja sillä ollaan myös sitten perusteltukin näitä meidän joukkueen pelaajille, että siinä on se toinen, että meidän kulupuoli on suurin piirtein samanlainen molemmissa, mutta me olemme myös tehneet sitten paljon talkoita ja pelaajat tekee niitä itse.
ensin täytyy sanoa, että tässä yhteydessä todeta, että tämä Etelä-Pohjanmaan ääni on niin kuin Suomen niin kuin suurin ja laajimmin kuunneltu osuuskaupan podcast tulevaisuudessa. Ja koska meillä on siis toisin sanoen kuulijoita, jotka on muualtakin kuin Etelä-Pohjanmaalta, niin kerro nyt, mitä kökkä tarkoittaa. Talkoota. No niin. Elikkä talkoota, mitä tehdään yhteisen hyvän. Sanotaanko näin? Se on varmaan se myös verotuksellisesti se oikea tapa, että talkoota ei tehdä niin kuin yhdelle henkilölle korvamerkitysti, vaan sitä tehdään joukkueelle kautta tai seuralle. Mutta se sellainen perusseuralle tehtävä talkoo kökkä, niin se on jäänyt pois, että nyt ne niin kuin tehdään sille joukkuetasolla. Etelä-Pohjanmaalla on sellainen hieno piirre, että kun on paljon tapahtumia, niin niihin osallistutaan joukolla ja selvästi huomaa, että myös urheiluseuratoiminnassa se on sellainen perheen yhteinen asia ja sitten kun se on niin kuin systemaattisesti osattu johtaa niin, että siellä niitä talkoilla kökkähengessä tehtyjä asioita tehdään yhdessä, niin toihan on aivan uskomatonta, että se harrastustoiminnan hinta laskee noin voimakkaasti alaspäin. Niin kuin 10 pistettä siitä, se on niin kuin ammattitaidon osoitus kyllä ehdottomasti. Palataan takaisin sinne oikeastaan siinä tämän meidän keskustelun alussa olleeseen maailmaan, eli rahoitukseen. Mitä kanavia sulla on käytettävissä Seinäjoen Maila Jussien niin kuin toiminnan rahoittamiseksi, muuta kuin talkoot ja sitten ehkä niin kuin, tuleeko tukia ulkopuolelta, julkisilta tahoilta, meiltä yrityksiltä vai mistä se sinun budjetti? No se on oikeastaan jaoteltu niin kuin huippu-urheilun ja junioritoiminnan puolelle. Et junioritoiminnan rahoitus tulee kaupunki tukee niin kuin yleisavustuksen muodossa siihen nähden, minkä kokoinen seura sulla on, paljonko sulla on harrastajia ja mitä toimintoja on, niin se on sitten oma mittari, millä kaupunki suhteuttaa sitä. Ja sitten esimerkiksi S-ryhmällä EP:llä on kannustajat-järjestelmä, joka sitten nämä kaikki vihreän kortin käyttäjät valitsevat, että mitä seuraa tukevat. Ja se on niin kuin iso summa, mitä EP jakaa täällä. Ja esimerkiksi Maila Jusseille se on iso tuki, joka menee suoraan sinne junioritoimintaan. Sitten säätiöltä on mahdollisuus hakea, mutta ne on nyt enemmän sitten, siinä puhutaan 500–3 000 euroa, mitä eri säätiöt tukevat toimintaa, mutta niihin pitää olla aina jotakin erikoisuuksia matkassa, että niitä sitten saadaan, niitä tukia. Että kyllä se niin kuin lasten ja nuorten niin kuin budjetti koostuu sitten myös sitä pelaajien kausimaksuista, mitä seura perii sitten osallistuvalta pelaajalta. Ja sitä nyt yritetään pitää mahdollisimman pienenä, mutta tietysti kulupuolikin on sellainen, että kouluihin on nykyään vaikea päästä pesäpalloa pelaamaan, ettei ole enää lyöntiverkkoja, niin meidän harrastuspaikat on tällä hetkellä järjestänsä maksullisia. Okay. Se on myös pienten nuorten, ihan pienillä nuorilla on vielä pari koulua Seinäjoella, missä voi niin kuin lyödä palloa. No, jos summaa, niin se tulee niin kuin hyvin monenlaisista puroista ja sitten siellä on vielä jakajanakin 2 osaa. Toinen on se junioritoiminta ja sitten toisaalta meillä on myöskin tuolla valtakunnan kärjessä oleva niin kuin liigatoiminta. Mikä sen rooli on? Niin kuin, kuinka se syöttää ikään kuin impulssia sitten sinne junioritoimintaan, kun pelataan niin kuin sarjakärjessä? Joo, että meillä Maila Jusseissa on brändinimellä Jussittaret, pelaa tuolla toivottavasti ensikin kesänä mitaleista sitten naisten superpesiksessä, niin tietysti heidän rahoitushan muodostuu hyvin suureksi osaksi yhteistyökumppanieuroista, näkyvyyksistä, sponsoroinneista, mutta sitten kun siitä ruvetaan menemään alaspäin, niin myös niitä yhteistyökumppanit haluavat olla mukana siellä lasten ja nuorten harrastustoiminnan tukemisessa, että myös sieltä tulee niin kuin yhteistyöeuroja sitten sinne junioripuolelle, mikä on niin kuin äärettömän hieno asia, ja sitten se, että siellä myös niin kuin halutaan olla tukemassa sitä junioripolkua. Ja sitten se, mitä kysyit siihen, että mikä merkitys sillä on, niin kyllä ne esikuvat, mitkä niin kuin se huippu-urheilijat
nykypäivän fiksut huippu-urheilijat antavat noille lapsille ja nuorille, niin sen on nyt niin kuin Seinäjoella nähty, että Jussi-Taret kun ovat tehneet itsestänsä vähän niin kuin tuotteen tuolla sosiaalisessa mediassa ja ovat esillä siellä ja pärjäävät, niin meillä niin kuin tyttöjunioreiden määrä on tuplaantunut 6 vuodessa. Joo, kun on tällainen yritysyhteistyökumppani ja tietysti tekee päätöksiä aina siitä, että mihin vaikkapa niitä sponsorointirahoja käytetään, niin mä jotenkin näen sinun viisaiden sanojen jälkeen sen maailman sellaisena, että kaikella on tarkoituksensa. Että vaikka ajattelisi tekemänsä hyvää ja keskittäisi rajalliset resurssit vaikka sinne lasten ja nuorten liikunnan ja harrastustoiminnan tukemiseen, niin se ei olisi ihan hyvä asia, vaan tarvitaan myös sitten sitä ykkösjoukkueen tukemista, koska nämä kävelevät käsi kädessä ja ne on niin kuin hyödyllisiä kummatkin, niin ei ole todellisuudessa sellaista järkevää suunnata sitä tukea jompaan kumpaan. Ei, kyllä se sanotaan näin, että se menestyvä huippuseura siinä tai huippujoukkue, niin se on todella tärkeä siihen, että saadaan lapsia ja nuoria lisää harrastustoiminnan pariin. Se on niin kuin nähty laji kuin laji. Et silloin kun niitä tulee ihan valtakunnallisesti, silloin kun susjengi on pärjännyt tai huuhkajat on pärjännyt, niin sitä boostia, että sitten onko ne osannut käyttää sen hyödyksi, niin siihen en ota nyt kantaa, mutta kyllä sen täällä Seinäjoella on huomannut, että silloin kun SIK pärjäsi, niin paljon puhuttiin siitä jalkapallosta. Onneksi me ollaan pärjätty siinä kilvassa mukana tuon pesäpallon kanssa. Kauhajoella on koripallo, jolla on upeat puitteet ja joukkue menestyy. Meillä on niin kuin ympäri Etelä-Pohjanmaata niin kuin monessa lajissa nyt sellainen tilanne, että me ollaan niin kuin valtakunnallisesti varmaan kokoamme isommin näkyvillä. Se on sellainen monen osatekijän summa, josta voi olla kyllä ylpeä. Kyllä, joo. Ja sitten kun mennään tästä vähän vielä tuonne Sisä-Suomeen päin ja vähän pohjoisen, niin Alajärvi Vimpeli pesäpallon saralla, Vimpeli myös koripallon saralla, että niin kuin Vimpelin slogani onkin, että pieni kylä monta tarinaa, niin se on kyllä hyvin, hyvin iskevä. Ja nyt Alajärvi on nostanut tosi paljon niin kuin profiiliansa pesäpallopuolella, omilla kasvateilla pelaavat miesten superissa ja siellä juniorimäärät kasvaa koko ajan. Ja sitten yhteistyö, niin kun mennään pesäpalloon, niin se, että kuinka paljon on, niin se yhteistyö myös seurojen välillä on rikasta. Alavuudella ja Ähtärissä tehdään ja Alajärvi tukee niitä ja meiltä menee pelaajia sinne, että se on monipuolista. Tämäkin asia ja kokonaisuus on aina vaikka niin kuin on systemaattisesti ja hyvin toimivaa niin kuin seuratekemistä ja sitten on vielä seurojen välistä yhteistyötä ja kaupungit ja kunnat on siinä matkassa ja jotenkin täällä homma toimii, niin se ei toimisi koskaan ilman ihmisiä. Kuuntelet Etelä-Pohjanmaan ääntä, ratkaisukeskeistä podcastia. Kerro Jukka, mitä ja minkälaisia arvovalintoja tuolla päätöksenteon huipulla voitaisiin tehdä niin, että se meidän tulevaisuuden vielä parempi maailma toteutuisi? No tietysti tässä liikunnan parissa, kun on toiminut pitkään ja on vähän päässyt kartaille tuolta iSatsin toiminnasta tuonne niin kuin sanottu, isojen rahojen jakoon tuolla STEAN ja Olympiakomitean ja opetusministeriön rahoituksissa, niin sellainen haavekuva itsellä olisi, että päästäisiin niin kuin jossain vaiheessa tässä lähitulevaisuudessa lähtemään liikkeelle niin sanotusta nykyhetkestä, että sellaiset vanhat raamit ja rakenteet niin kuin uskallettaisiin sieltä rikkoa, että ei aina automaattisesti laitettaisikaan niitä tukieuroja ja niitä lajiliittojen tai eri tahojen euroja niiden vanhojen niin kuin kaavojen mukaan, vaan mentäisiin sen nykyisen hetken toiminnan niin kuin arvojen ja arvostuksen ja tärkeyden mukaan. Se on ehkä sellainen, mihinkä itse toivoisi muutosta. Sehän on vähän niin kuin ikään kuin myös tarve muuttuu, että vaikka liikunnan ja urheilun osalta, niin vaikkapa meidän nuoret ovat muuttuneet heikkokuntoisimmiksi, niin ehkä tässä ajassa
olisi hyvä tarkastella sitä, että kun se tarve on muuttunut, niin sitten myöskin tukeminen olisi erilaista, jotta päästäisiin sitten taas uusiin tavoitteisiin. Kyllä, ja se vaatii henkilöitä ja henkilöt vaatii taas rahoitusta ja sitä mukaan, että se on onneksi parantunut tässä viimeisen 10 vuoden aikana, että ollaan saatu niin kuin urheilualan ammattilaisia töihin tekemään sitä työtä, että pystytään niin kuin menemään, mutta sinne juurisyihin, ja ne juurisyyt on justiin niitä, että mitkä niin kuin sitten kantaa sinne pitkälle tulevaisuuteen. Tekemistä kaikilla tasoilla siellä valtakunnan päätöksenteon huipulla ja sitten toisaalta meillä täällä paikallisesti niin kuin joka tasolla tarvitaan. Näin me yhdessä tehdään parempi paikka elää. Kyllä, juuri näin. Kuuntelet Etelä-Pohjanmaan ääntä, ratkaisukeskeistä podcastia. Kerro Jukka Marttala, että sut tunnetaan tänä päivänä ja minä tunnen sinut niin kuin toiminnanjohtajana ja erittäin voimakasta ja arvokasta työtä tekevänä ihmisenä, mutta mikä sun oma urheilutausta on? Mitähän lajeja en ole harrastanut. No pesäpalloa on pelannut ihan pienestä asti, että lähtenyt sitä pelaamaan ja sitten squashia tuli pelattua kilpaa 10 vuotta ja myös TP Seinäjoki 5-5 riveissä on pelattu jalkapalloa ja jääkiekkoa tuli pelattua tuonne ihan kakkosdivisioona tasolle asti, että sitten piti valita, että joko miesten superpesistä tai jääkiekko ja silloin 60-kiloisena ja 175-senttisenä oli helppo valita se pesäpallo. Ja lentopalloahan pelattiin lapsena silloin, että kesät pesäpalloa ja talvet lentopalloa. Niin ja olen ajanut mikroautollakin vielä kilpaa, että kyllä kotoa on annettu mahdollisuus harrastaa kaikkea mahdollista, että siitä se varmaan on niin kuin lähtenyt, että tämä urheilu on vetänyt sitten täällä vanhemmassakin päässä puoleensa, että 15 vuotta tuli pelattua miesten superpesiksessä ja sitten oikeastaan siitä vähän niin kuin lennosta sitten, niin fysioterapia on tuolla opiskeltu ammatti, että tässä on nyt 2005 vuoden maaliskuusta asti oltu sitten niin kuin eri pesäpalloseuroissa, Ulvila, Koskenkorva, Seinäjoki, niin toiminnanjohtajana. No itse asiassa Jyväskylässä oli joku, pelasin siellä, niin olin silloin pelaaja toiminnanjohtaja roolissa. Että jos nyt oikein laskin, niin 21 vuotta tulee nyt täyteen tässä tänä keväänä, kun on ollut niin pesäpalloseurassa toiminnanjohtajana tai toimitusjohtajana. Ja lajikirjo on kyllä ihan mahdoton. Sä et puhunut mitään golfista ja vaikka... No itse asiassa pelaamme golfiakin, joo. Niinhän sä pelaat. Viime syksynä oli EP-golf ja taisit vähän menestyäkin siellä ja se oli kyllä niinku upeata seurattavaa, että miten niinku urheilumies se pärjää lajissa kuin lajissa ja tuppaa voittamaan ja vielä aika vaatimattomanakin olit. Kyllä täytyy sua kehua, että pitelemätön kaveri melkein lajissa kuin lajissa. Ja täytyy sanoa, että jos on oma tausta noin vahva ja monipuolinen, niin sulla on kyllä kannuksia kertoa, että urheiluseurojen on hyvä työskennellä yhdessä ja rakentaa niiden lasten ja nuorten polkua sinne niin kuin urheilu- ja liikunnan pariin. Ja toisaalta se myöskin, sä oot semmoinen elävä esimerkki myös sitten niin kuin asioiden tämmöisestä niin kuin hyvin analyyttisestä ja systemaattisesta tavasta johtaa ja toimia. Sitä on ollut hienoa tästä rinnalta seurata. Mulla oli, Seinäjoen kaupunginjohtajalta Kiskilä Jaakolta kysyin, että mitä haluaisit Jukka Marttalalta tietää, kun Jukka tulee tänne podcastiin vieraaksi. Sen yhden kysymyksen jo sitten sulle esitinkin, että miten muiden seurojen kanssa tulee toimittua yhdessä. Kuuntelet Etelä-Pohjanmaan ääntä, ratkaisukeskeistä podcastia. Jaakolta tuli sellainen vielä vähän oikeastaan täsmentävä kysymys, jota jo tuossa sivusitkin, mutta kerro vielä vähän lisää, että miten ihmeessä onnistuu organisointi niin, että nuo vapaaehtoiset, eli vaikka perheet tai muut on vapaaehtoiset, niin miten sä saat
sen työpanoksen ja sen työmoraalin pidettyä niin kuin noin korkealla tasolla, missä se tällä hetkellä teidän joukkueessa on? Mikä on sun salaisuus? Kyllä se kiittäminen on ehkä se ensimmäinen, se kiitos ja huomiointi. Että kyllä se on ehkä se suurin, ja sitten tietysti se taloudellinen puoli tulee siinä mukana sitten, kun niitä tehdään, mutta se, että jos mennään tuonne joukkuemaailmaan, niin se tasapuolisuus siellä, että kaikki tekee ja ovat mukana, ja sitten myös muistetaan aina kiittää niitä tekijöitä, ja sitten meillä on äärettömän aktiivinen tällainen vanhemmista herrasmiehistä ja naisista koostuva talkooryhmä, niin kyllä siellä se pienet huomiot ja kiitokset ja nämä, niin ne on ne suurimmat niin kuin, millä päästään aina eteenpäin ja saadaan aina uusia tekijöitä kaivataan, niin kuin tämä yksi mies mulle sanoi, että mitä se sitten tekisi, kun heitä ei enää ole, niin mä vastasin vaan, että en tiedä. Kyllä se on niin kuin iso voimavara, mutta kyllä se kiitos on ehkä se suurin ja helpoin asia. Niin, joku viisas on joskus sanonut, että hyvää kuningasta rakastetaan, ei pelätä. Ja rakastamisen niin kuin tärkeä ominaisuus on se, että yleensä se kuningas kokee olevansa enemmän palvelija. Et kiittäminen ja sellainen tietynlainen nöyryys on varmaan kaikenlaisessa johtamisessa ja tekemisessä aika lailla avainroolissa. Kyllä, ja sitten tietysti tuossa talkootyössä niin se valmistelu, että minkälaisena sä viet asiat eteenpäin, niin se on yksi suuri asia, että jos vain sanotaan, että menkää tuonne ja sulla ei ole mitään hajuakaan siitä, mitä siellä tehdään ja kauanko se kestää, niin sinne ei yleensä saa ketään lähtemään. Näin se varmasti on. Jaakolta tuli vielä toinen, tai oikeastaan kolmas semmoinen suorastaan paha kysymys. Ja se kysymys kuuluu, että koukku vai virveli? Koukku. Miksi? Mun kädet ei taitu sinne virvelin puolelle. Mä veikkaan, että Jaakko ottaa tässä kantaa tuohon pesäpallon eri lyöntivalikoimaan, että ei niinkään kalastukseen. Niin silloin on kyseessä koukkunäppi, ja siitäkin silloin aikanansa puhuttiin, että J. Marttala lyö pomppuasennosta siittiönäppiä, eli koukkunäppiä sellaista erittäin lyhyttä. Että tämmöiselle vapaalasku- ja rullalautailutaustaiselle kaverille ei ole mitään käsitystä pesäpallosta, niin tämä täsmennys, että mitä tuo kysymys ylipäätänsä tarkoitti, niin oli sangen hyödyllinen. Joo, mä luulen, että tätä tarkoitettiin. Näin mäkin olettaisin. Hei, Jukka Marttala, kiitos paljon todella mukavasta kivasta haastattelusta. Kiitos. Iina ihmettelee. Uutena eteläpohjanmaalaisena on kiinnittänyt huomiota siihen, että miten merkittävässä roolissa erilaiset urheilulajit ja erityisesti lasten ja nuorten harrastaminen täällä Etelä-Pohjanmaalla on. Jos sä oot tuossa normaalisti itse omalla iltalenkilläsi, niin harvoin on niitä kertoja, että lenkillä et kertaakaan näkisi jotakin urheiluseuraa tai urheiluporukkaa hölkkäilemässä, tekemässä alkuverryttelyjä tai loppuverryttelyjä. Ja heillä on kivasti aina jonkun urheiluseuran vaatteet päällä, ja niitä onkin kiva tuolta katukuvasta pongailla. Mulle itselle lasten ja nuorten urheiluharrastusten tukeminen on tosi lähellä omaa sydäntä. Sillä on lapsesta asti aina jotakin urheilulajia itse harrastanut. Ja sitä kautta saanut aika monipuolisia valmiuksia tavallaan elämää varten ja erityisesti työelämää varten. Urheiluharrastukset kasvattaa paitsi fyysistä kuntoa, mikä toki sekin on tärkeää työelämässä, mutta myös aika paljon henkistä kapasiteettia. Siinä joutuu toimimaan paineen alla, joutuu toimimaan osana ryhmää, luopumaan ehkä omista intresseistään tietyllä tavalla. Se opettaa erilaisten aikataulujen sovittamista toiseensa, levon merkitystä kaikelle kehittymiselle ja niin edelleen. Ja tavallaan nuo kaikki edellä luetellut on aika tärkeitä
taitoja myös työelämässä, joten missään nimessä lasten ja nuorten harrastamisen merkitystä niin ei voi kyllä alikorostaa. Sitten näihin meidän Seinäjoen fasiliteetteihin, niin täältähän löytyy lähestulkoon kaikkeen harrastamiseen upeat mahdollisuudet. Meillä on tosi paljon erilaisia areenoita ja halleja ja hyvät hiihtoladut ja kaikki mahdolliset puitteet harrastamiseen. Yksi asia sen sijaan täytyy sanoa, että näin uutena seinäjokelaisena oli mulle pikkainen pettymys, ja se on meidän uimahalli. Ensinnäkin se on päästetty repsahtamaan aika ankeaan kuntoon osittain. Kuntosalilla on tosi vanhat laitteet. Ja sitten kyllä mä jotenkin itse ajattelisin, että jos me puhutaan, että me ollaan maakuntakeskus, niin meiltä pitäisi löytyä 50 metrin uimahalli. 50 metrin uimaradat. Se mahdollistaisi kuitenkin meille paremmat mahdollisuudet harjoitella sitä uintia ja toisaalta myös järjestää kansallisia kilpailuja Seinäjoella. Lisäksi uimahallilla on aika tärkeä sosiaalinen merkitys, sillä uinti ja vesijuoksu monesti on niitä lajeja, mitä ihan kaikki pystyy tekemään. Ja niitä samoja lajeja käytetään monesti myös esimerkiksi kuntoutuksessa tai muuna terapiamuotona. Joten jos johonkin täällä Seinäjoella seuraavaksi toivoisin, että urheilun saralla satsataan, niin se olisi kyllä meidän uimahalli ehdottomasti. Ja sitten jotenkin ajattelen, että kyllä täällä Etelä-Pohjanmaalla aika vahvasti myös semmoinen kulttuuri ja henki tavallaan pyörii erilaisten urheiluharrastusten ympärillä. Täällä on jotenkin semmoinen kiva fiilis, että kilvotellaan, mutta ei kilpailla ihan tosissaan verissä päin. Kannustettaa hirveästi ja ollaan ihan äärimmäisen ylpeitä siitä, että meillä erilaisia urheilumenestystarinoita täältä löytyy. Mulle ehkä itse läheisimmät eteläpohjanmaalaiset urheilijat, kenen uria on pitkä aikaa seurannut, on tietenkin Juha Mieto ja Krista Pärmäkoski, koska hiihdosta erityisesti olen viime vuosina ollut innostunut. Ja heidänkin tarinat ovat aivan upeat ja jotenkin korostavat oikein semmoista eteläpohjanmaalaista identiteettiä. Aleksin 3,5 pointtia. Tervehdys kaikille. Olen Aleksi Mäkirahko ja nyt on seuraavaksi Aleksin 3,5 pointtia. Kyllä täytyy todeta, että onhan täällä Etelä-Pohjanmaalla ja Seinäjoella tosi paljon aktiivisia, hienoja urheiluseuroja ja toimintaa on laajalti eri lajeissa. Eli tosi monella on mahdollisuus päästä kokeilemaan ja harrastamaan sitä urheilua ja katsoa sitten, että mikä itsestä tuntuu sopivimmalta ja ihan sitten tietysti ammattilaistasolle asti. Koitin piruttani katsoa, että mikä suurin piirtein olisi täällä aktiivisten seurojen määrä ja paljonko niissä olisi jäseniä, mutta ei ihan heti löytynyt sellaista koontia. Täytyyhän niitä kyllä hyvin olla ja ihan varmasti näin on. No urheilu tietysti ja urheiluseurassa toimiminen, niin se tukee aika paljon sitä fyysistä kuntoa, mutta myös henkistä hyvinvointia. Ja siinä tulee semmoista sosiaalista pääomaa varmasti, kun toimitaan seuroissa ja porukalla, sekä niillä urheilijoilla, nuorilla, aikuisilla, mutta myös sitten niillä, jotka osallistuu siihen seuran toimintaan muuten, niin heillä varmasti myös. Ja tämä auttaa myös opinnoissa, se auttaa työelämässä, se näkyy meillä EP:lläkin, kun tulee paljon nuoria töihin, niin tietyllä tapaa se kokemus, miten yhdessä pelataan ja toimitaan, niin näkyy siinä. No, sitten yksi semmoinen aika keskeinen osa urheiluseurojen toimintaa on kökkä, eli talkootyö, ja siinä kyllä sen merkitys, sen harrastamisen hintalappuun, niin se on tällä alueella kyllä valtava. Eli sillä pystytään paljon vaikuttaa siihen, että saadaan sitä harrastusta edullisemmaksi. Se on myös mukavaa yhdessä tekemistä. Ja täytyy kyllä sanoa, että muutaman kerran itsekin kökkään erilaisiin osallistuneena, niin yksi on jäänyt mieleen muun muassa siitä, että kun saavuin paikalle sovittuna aikana tekemään kökkähommia, niin kaikki työt olikin jo tehty ja jäljelle jäi vain makkaran syönti sitten. Kuuntelit Etelä-Pohjanmaan ääntä, ratkaisukeskeistä podcastia. Ratkaisemme ensi kerrallakin.